Tämä on Extreme Studio. Tänään vieraana Stefan Lindström. Tervetuloa. Kiitos. Ja ollaan aina aloitettu tällä kysymyksellä ja aloitetaan nytkin, että onko Stefan sun elämä ollut ekstriimiä? Kyllä näin voi sanoa, että minun elämäni on ollut ekstriimiä pienestä lähtien tähän päivään asti. Ja lähdetään liikenteeseen sieltä ihan niin kuin kun olit pieni, eli lapsuudesta asti, niin miten sieltä elämä lähti käyntiin? Onko mitä muistikuvia lapsuudesta? Kyllä on muistikuvia lapsuudesta. Että meitä on ainut poika meidän perheessä ja neljä tyttö. Joo. Ihan tavallinen perhe. Isä oli alkoholisoitunut, mutta ei väkivaltainen. Äiti oli tämmöinen työläisihminen ja siinä sitten kasvoin sellaisessa hyvässä, kohtalaisen hyvässä perheessä. Köyhässä kyllä, mutta hyvässä perheessä. Tietysti mä oon aina ollut vähän erikoinen lapsi, että huomattiin jo kouluaikana, että olin ehkä vähän sanotaan ADHD tai ylivilkas. Ja se nyt ilmeni tuossa 10-vuotiaana, että oli vähän ehkä keskittymisvaikeuksia koulussa, että oli vähän erilainen sitten kuin ehkä muut oppilat ja joudun sitten tarkkailuluokalle. Ja siellä meni oikeastaan ihan hyvin, kunnes täytin 13 ja olin jotenkin kiinnostunut sitten sanotaan tämmöistä rikollisista tyypeistä ja seikkaili vähän niiden kanssa kaupungilla jo silloin. Ja sain joskus rahaa heiltä ja heistä tuli sitten tämmöisiä isoveliä tavallaan mulle, että jos jollakin oli tatuointi kaulassa, niin se oli semmoinen hyvä tyyppi mun mielestä ja aloin sitten ihanoimaan tällaisia rikollisia ihmisiä ja 14-vuotiaana, jo oli just täyttänyt 14, niin joudun poika kotiin, halusin lopettaa koulun ja ajattelin, että minusta oli tullut iso poika ja joudun sinne koulukotiin ja siellä oli sanotaan tämmöinen ei rajoja ei ollut siinä koulukodissa. Käytiin koulua, mutta jos sitten vähän niin kuin näin, että ei halunnut olla siellä koulussa, niin sai lähteä pihalle ja käydä kaupungille, opittiin varastamaan ja käyttämään kaljaa ja imppaamaan ja kaikenlaisia tinnereitä, mitä siihen aikaan oli. Että se oli vähän niin kuin muotijuttu siellä koulukodissa ainakin. Että ja tämmöinen tuli mieleen, että jos ihannoit niitä kovia kavereita, niin mitä ajattelet, mistä se johtui? Että minkä takia sulle tuli semmoinen niin kuin ihannointi heitä kohtaan? Mistä se johtui? Ehkä ne oli vähän samanlaisia, mitä mä olin, kun ei kiinnostanut koulua ja oli vähän erilainen, kun mä sanoin, erilainen kuin muut oppilaat. Ja mä luulen, että se vähän niin kuin jotenkin se heidän elämäntyyli oli vähän semmoinen erilainen kuin tavallisella ihmisellä, niin jotenkin se kiinnosti mua. Joo, se vaan niin kuin kiinnosti mua. Että ja siinä oli vetovoimaa. Siinä oli vetovoimaa ja aina kun mä menin paikalle, sanoin, että mä olin heidän maskottinsa ja sain vähän rahaa, niin sekin sitten oli yksi juttu. Että se, oli se veti kiva puolensa se sitten. Se veti puolensa. Ja mä olin nuori kaveri, 12-13-vuotias, niin se oli vaan jotenkin mukava tuntea tällaisia. Ja kovat kaverit huomioon. Kovat kaverit niin huomioon, että ne mun 12-vuotiaat kaverit, ne ei ollut mitään niin kuin näiden rinnalla. Niin mä jotenkin ajaudun siinä niin kuin tavallaan väärälle polulle. Ja pieni lapsi kuolin ja jotenkin se vaan niin kuin ja ajaudun siinä tilanteessa. Ja sitten tuli tämä koulukoti ja tuli huumet. Jo aika nuorena tuli huumet 15-vuotiaana ja joudun vankilaan sitten, kun olin just täyttänyt 16. 15 olin, kun joudun Katajanokalle tänne Helsinkiin. Ja tietysti mun mielikuvituksessa oli ollut tämmöinen pelottava, että sinne ei kannata mistään hinnasta mennä. Mutta siellä vankibussissa, kun mut vietiin ja vangittiin, niin mä näin samanlaisia kavereita siellä vankibussissa kuin nämä, ketä mä olin tavannut 12, 13, 14-vuotiaana. Jotenkin samanlaisia ihan mukavia kavereita ja ihmettelin, että kun noin nuori poika on joutunut vankilaan, niin se ei sillä lailla pelottanut. Sitten se vankila, mä olin siellä 4 kuukautta 17 päivää, niin siellä oli tavallaan samanlaiset rutiinit kuin koulukodissa. Aamulla herättiin, mentiin kouluun,
pihalle töihin, syötiin aina tietty kelloaika, iltapalla silloin. Ihan sama rutiinit oli vankilassa kuin siellä koulukodissa, niin se ei ollut sillä tavalla ihan uutta mulle. Ja oliko tämä hyvä vai huono asia, kun sä olit nuori kaveri? Niin on luontaista pelätä, koska on monia asioita elämässä, mitä ei ole kokenut ja nähnyt, niin miten tämä sun vankilakokemus sitten, jos no. tavallaan vaikuttiko se, että sä olit niinku valmis menemään vielä niinku kovempien kavereiden porukkaan, vai millä tavalla se vaikutti? No se niin kyllä nuoreen poikaan. Niin, se kyllä vaikutti sillä tavalla, että kun mut siirrettiin sitten sen tutkintovankeuden jälkeen Keravalle, niin kun mä olin vähän semmoinen erilainen nuori, villi, ylivilkas, niin jotenkin se vankilaelämä, se ei pelottanut mua, vaan aloin vielä enemmän ihanoimaa, että eihän tämä ollutkaan niin pelottava, vaan ajattelin, että voi löytää jotain elämisen arvoista asioita siellä vankilassa. Ja tietysti se oli kiva, kun oli paljon kavereita ja alettiin vähän nostaa painoja. Ja 15-16-vuotiaana se oli kova juttu, kun oli vähän paremmassa kunnossa kuin kaverit. Niin jotenkin se maailma oli aika tuttu jollakin tavalla. Et mä en tiedä, sit johtuuko siitä, että koulukodissa oli enemmän väkivaltaa kuin vankilassa. Mä huomasin sitten, että se vankila ei ollutkaan niin hirvittävän paikka. Mutta tietysti minulle nuorena poikana niin se ajautui mut kyllä ihan väärälle raiteelle. Että... Ja miten se jatkui siitä sitten elämään? Mitä se valintoja se toi sun elämään? Vankilassa sit sain kuulla kaikista huumeista ja pilven polttamisesta, että kuinka hyvä olo siitä tuli. Ja joskus tuli tupruteltu vähän pilveä siellä Keravalla ja jotain pillereitä. Ja... Niin ne kävi tutuksi sillä tavalla, että se jatkoi sitten, kun mä pääsin pois. Ja rikollinen elämä oli käynyt tutuksi. Olin valmis rikollinen, kun mä lähdin sieltä vankilasta. Normaalisti mun ei olisi pitänyt koskaan enää palata sinne, mutta mä vaan ajaudun väärille polulle jo siellä ennen vankilamenoa. Ja se jatkui, se rikollinen elämä, se jatkui. 20-vuotiaana, kun piti mennä armeijaan, niin mä olin valmis tekemään mitä vaan, etten joutunut sinne. Silloin mä olin jo 2 kertaa ollut vankilassa. Ja sit sain vapautuksen armeijasta ja se oli... Se mun rikollinen, se oikeastaan alkoi 20-vuotiaana, mä sain muuten ensimmäinen lapseni. Ja hän on nyt tänä päivänä, hän on iso tyttö jo, niin 82 hän syntyi. Joo. Ja silloin tietysti ajattelin, että nyt elämä muuttuu, mutta se ei vaan muuttanut minun elämäni. Mä olin jo ajautunut rikollisi, myin kaikenlaista huumetta ja käytin erilaisia huumeita ja myin viina. Olin siinä rikollissa. Mä olin jo valmis rikollinen, kun mä tulin sieltä Keravalta, niin... Sieltä vaan niin kuin opin lisää asioita ja jotenkin semmoinen normaali elämä, se ei kiinnostanut ollenkaan. Ja vuonna 1983 olin kyllä menin työelämään. Muutama vuoden olin töissä, kun oli tämä lapsi syntynyt. Se suhde ei kestänyt kuin 2 vuotta, niin se meni, äiti ja lapsi muutti pois Hangosta ja mä jäin sinne. Niin se työntekokaan ei oikein sitten kiinnostanut enää, niin mä jatkoin vaan sitä vanhaa rikollista toimintaa, jota olin kyllä harrastanut siinä sen 2 vuoden aikana jossakin muodossa. Ja nyt ollaan niin kuin 83:ssa ja siitä alkoi niin kuin sitten oikein niin kuin kova luokan istuminen, että tuli pitkiä tuomioita. 8 vuotta tuli tapoyrityksestä ja pahoinpitelystä 5 vuotta ja 7 vuotta ja tuli niin kuin tosi pitkiä rangaistuksia ja meni vaan syvemmälle ja syvemmälle siinä rikollisessa maailmassa ja jotenkin niin kuin en nähnyt mitään ulospääsyä. Et jotenkin vaan niin kuin ajattelin, että tämä on varmasti mun elämä, että mä pyörin siellä vankilassa ja se Helsingin tässä keskusvankilassa Sörkessä, niin siellä vietin suurimman osan tuomioista ja sitten välillä, kun oli liian pitkiä tuomioita, niin annottiin jonnekin pohjoisvankilaan ja karattiin sieltä, että se oli tämmöinen täys kaos, niin, jos en voi sanoa, että ekstriimi, niin se oli alusta ekstriimi. Loppuun asti niin kuin ekstriimi. Että siinä oli erittäin vaarallisia tilanteita mun elämässä, että
erityisesti poliisien kanssa oli oikein semmoisia hulluja yhteenottoja ja myös rikollisten kanssa oli välillä ja tavallisten ihmisten kanssa oli. Ja, et siinä oli niinku koko ajan sitä, niitä vaarallisia tilanteita ja sitten oli huumeiden käyttö lisääntynyt, että se oli päivittäistä käyttöä. Ja, ja se nyt jatkoi tuohon 2011. Missä kohtaa sulla hälytyskellot alkoi soimaan, että nyt tämä ei kaikki mene hyvin? Tai miten sun elämä meni niillä vankilan vuosina? Oliko pysäytyksen paikkoja? Kyllä vankilassa oli pysähdyksen paikkoja, että siellä kävi ihmisiä tai kirkossa puhumassa Jeesuksesta ja ne oli jotenkin semmoisia hetkiä jotenkin, että ajatteli, että olisiko mullakin mahdollisuus niin kuin jotenkin lopettaa toi, jotain muuta. Mä ajattelin jotain muuta, aina semmoisten kokouksen jälkeen, niin jotenkin se puhutteli, että mikä on niin kuin mun elämän tarkoitus. Eihän se voi olla koko ajan, että se vaan puhutteli mua kovasti se, että mikä on elämän tarkoitus. Et pikkuhiljaa se alkoi kasvaa se siemen, mitä oli joskus saanut jossain kokouksessa, niin kyllä se kovasti puhutteli, mutta jotenkin niin mä olin niin kiinni siinä rikollisessa elämässä niin syvällä, että mä ajattelin, että tämä ei varmasti koske mua ollenkaan. Että, mutta kyllä se rapistui niin kuin se kuva. Se, sanotaan, että 7-9 oli eka kerran vankilassa. 80 pääsi ulos, niin kyllä se oli jo siinä 90-luvun puolessa välissä, kun oli jo mennyt lähemmäs, en tiedä ihan tarkkaan, mutta varmasti 12-13 vuotta oli jo silloin ollut vankilassa, enemmänkin. Niin kyllä se alkoi niin kuin rapistua se, että kyllä se aika surkeeta oli kyllä se huumeiden käyttö. Ja sitten istun tuomioita ja taas lähdin ulos, jatkoin mihin oli jäänyt ja se oli tätä samaa. Samaa rataa. Mikä sulle oli semmoinen ensimmäinen asia, mikä alkoi vetää sua todella Jumalan puoleen tästä maailmankuvasta? Tai uuteen, mikä oli semmoinen asia, mikä sua alkoi puhuttelemaan sillä tavalla, että nämä uskon asiat alkoi tulemaan sun elämään? No tietysti jo vankilassa, monesti kun oli selvinpäin, selviä kausia oli vankilassa, niin mietti, niin tämä moraalikysymys oli, että mitä kaikkea sitä niin kuin oli tehnyt ihmisille, niin jotenkin se, kyllä se pysäytti monta kertaa se, että mietti, että mihin mä olin niinku joutunut. Ja mä joudun huumemaailmassa tekemään semmoisia asioita, mitä en ehkä itse halunnut edes tehdä. Mutta kaikki kuuluu siihen kuvioon, että pitää olla hiljaa ja pitää tehdä se. Ja se ei sillä tavalla, kun oli huumepäissä, niin ne ei puhutellut sillä tavalla. Mutta sitten kun tuli selviä aikoja, että oli selvinpäin, niin kyllä ne puhutteli kovasti ja... Ja sitten no, sit 2000-luvulla sit tuli tämmöinen, mä pääsin 2003 törkeä pahoinpitely, josta sain 5 vuoden tuomio. Yksi törkeä pahoinpitely, 5 vuotta sain siitä ja pääsin ulos sitten 2003. Ja jatko vaan semmoinen huumeelämä, myyntiä. Se vaan jatkoi ja jatkoi ja jotenkin vaan meni syvemmälle ja syvemmälle. Vaikka toisaalta mulla meni aika hyvin siinä huumemaailmassa, että oli ehkä noussut pari portaita ylöspäin ja oli pari kaveri, jotka myi huumeita ja sitten tilitettiin yhdessä huumekauppiaille. Niin kyllä oikeastaan 2011, joo 2011 oli... Kaikenlaisia kriisejä elämässä, oli lastensuojelut, oli poliista alkoi painostaa oikein kovasti. KRP oli tutkinut meidän toimintaa, ei ollut mitään isoa toimintaa, mutta kuitenkin huumetoimintaa, laitonta toimintaa, rikollista toimintaa. Ja. Tämä ehkä tämän 8 vuoden aikana. Mistä ei tavallaan, kerran jäätiin kiinni jostain pienestä asioista ja oltiin hiljaa 3 päivää ja kaikki oli taas pihalla. Me oltiin semmoisia... Jonkinlaisia rikollisia kuitenkin oltiin joka päivä. 2011 niin alkoi jotenkin vaan, tuli erilaisia pidätyksiä ja lastensuoli vei lapset ja oli kaikki tämmöisiä kriisejä, oli niinku kriisejä elämässä. Ja. Tämä pieni lapsi, joka täyttää 10, ensi kuussa 10-vuotiaan. Se jotenkin repi mun sydäntä rikki, kun ne vei sen lapsen multa.
Se jotenkin oli niin koskettava. Mä ajattelin minä isänä. Mä en edes pitänyt huolen tästä pienestä 4-vuotiaasta lapsesta. Jotenkin siinä tilanteessa, kun mä olin Espoossa, jäin kiinni, kun olin hakemassa huumeita, ei ollutkaan näitä kavereita enää mukana. Mä jäin kiinni, mä olin niin, jotenkin niin rikki. Kun ne oli vienyt tämän pienen prinsessani. Se repi mun sydäntä. Siinä tilanteessa, kun mä pääsin ulos putkasta, meni junalla Hankoon. Mä ajattelin, mä haluan murhata nämä ihmiset, jotka on vienyt sen pienen lapsen. Mä olin niin täynnä katkeruutta, niin täynnä viha. Se pieni rakkaus, mikä oli ollut sisällä, niin kaikki oli poissa. Kaikki oli todella poissa. Tuntui, että kaikki se hyvä, mitä oli, niin se, mikä oli ehkä elämässä sitä todella hyvää, niin se katosi. Että se katosi, se pienikin. Mä olin niin tyhjä. Mä olin menettänyt sen pienen lapsenkin. Se ainut pienen lapsi. Sitä ennen mä olin menettänyt kaikki muutkin lapset. Mutta jotenkin tämä pieni lapsi, se kosketti mua jotain ihan erityisellä tavalla. Ihan erityisellä tavalla. Sitten mä pääsin kotiin. Vaimo oli siellä ja hän itki kovasti ja kertoi, että tämä pieni lapsi oli viety. Se oli huostaanotettu. Ja mutta siinä tilanteessa niin poliisi oli ryöstänyt meidän koko asunto, 4 huoneen ja keittiö. Ne oli repinyt kaikki sieltä. Ja mulla oli huumeita piilossa pihalla lasipurkeissa. Ja jotenkin mä ajattelin, että nyt mä vedän semmoset amfetamiinit ja aset oli edelleen piilossa. Ne ei ollut sisällä. Sen verran me ei pidetty koskaan sisällä mitään. Et ne oli ulkona lasipurkissa maassa ja haulikot ja aset oli siellä ja pistoolit siellä. Ja yleensä mun kaveri luon, että ne aset ei ollut ulkona. Jotenkin niin ne asiat ei kiinnostanut mua yhtä. Jotenkin mä niin kuin ajattelin, että mua ei niin kuin yhtään tehnyt mieli huumeita. Mä rukoilin silloin eka kerran. Mä olin kuullut Jeesuksesta. Mä olin kuullut Jumalasta, että Jumala voi puuttua. Jumala voi tehdä ihmeitä. Jotenkin se usko heräsi. Siinä yläkerran makuhuoneessa, tyhjässä huoneessa. Niin mä rukoilin, mä huusin Jumala puolelle, että jos sä olet Jumala olemassa, auta minua tässä hetkessä. Mä olin niin eksynyt. Mä olin niin tyhjä. Ei ollut minkäänlaista elämän tarkoitusta. Se pienikin oli viety pois. Siinä ei oikeastaan niin kuin tapahtunut mitään. Mutta tapahtui kuitenkin jotain isoa. Mä en käyttänyt mitään huumeita. Mä kävin ottaa ne purkit, kaivon ne ylös. Sitten mä tein semmoisen, että mä menin jakamaan niitä mun kavereille. Ja tietysti ne ihmetteli, että mitä, mä halusin vaan päästä eroon niistä kaikista huumeista. Siinä oli purkillinen kukkaa, semmoista vihreätä, mitä poltetaan. Ja sitten oli amfetamiinia ja diapamea. Mä join ne kaikki pois. Oliko jotenkin mä halusin päästä eroon niistä kaikista. Oliko se tavallaan, että sä halusit kääntyä pois siitä vanhasta elämästä? Vai ihan mikä, että, kokonaan, ihan kokonaan. Että sä ymmärrät sydämen, että nyt. Se oli muutoksen aika. Joo. Ja se, kun mä rukoilin siinä yläkerrassa, niin mulla ei ollut niinku minkäänlaista uskoa, että niinku tapahtuu jotain, mutta siinä tapahtui, että mä jaon ne kaikki huumeet pois. Ja otin yhteyttä sitten lastensuojelu, kun tuli arkipäivä. Ja kysyin, että miten tässä pitäisi toimia. Ja mun meritillä, niin nehän. Ne vaan ajatteli, että mulla on jotain kostoasioita mielessä. Ja kun mä en ollut koskaan pitänyt heistä, en poliisista, en mistään viranomaisista. Ne oli niin kuin punainen vaate, mulla ja kokonaisuudessa ollut viimeiset 30 vuotta. Ja pidettiin palaveri sitten ja ne sanoi, että yhdellä ehdolla saat sen lapsen takaisin, että menette hoitoon ja sitten kannatte puhtaat seulat ja kaikki. Ja mä sanoin, että asia siellä, lähdetään sitten hoitoon. Vaimo oli siinä mukana ja vaimo sanoi, että mennään hoitoon.
mentiin sitten sinne sairaalle ja ne oli hyvin, hyvin epäluuloisia. Ne ei oikein uskon, että niinku tällaista voi minun kohdallani, Stefan Lindström, ei voi tapahtua tällaista. Niin, ja me menin sinne sairaan ja saatiin lähete sinne katkolle, Tammisaaren katkolle. Ja menin sinne, olin sinne yhteydessä yksi pastori vapaaseurakunnasta Tammisaaresta, jonka mä tunsin. Ja myös tunsin hänen vaimonsa. Ne tuli hakemaan meidät ja halusivat viedä sit meidät sinne. Ne ties meidän elämäntilanne, ne ties kaikki, mitä oli tapahtunut. Ja tämä pastorikin, hän on nyt tuolla taivassa, niin hänelläkin oli rikollinen tausta, mutta hän oli pastorina Tammisaaressa, olisiko ollut 10 vuotta ainakin. Ja ne veivät meidät sinne katkolle sitten. Ja katkon ulkopuolinen kysyi, jos me halutaan tulla kokoukseen. Okei, no joo, kyllä me voidaan tulla kokoukseen. Sitten soitti sinne katkolle, ne kysyi, että täällä olisi pariskunta, joka on tulossa sinne, että käykö se, että me tuodaan ne vaikka 3-4 tunnin päästä. Juu, ne sanoi, kyllä se käy. Että. Mentiin sinne ihan tämmöinen, se oli ystävän tupa Tammisaaressa. Joo. Siellä oli tämmöinen päiväkokous ja siellä tietysti pastori ties, mitä kysyä ja saarna, siellä pienen saarna ja siellä kysyttiin, että onko täällä joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukseen? Mä olin varmasti minä ja vaimo oltiin ne, jotka oli ihan uusia siellä. Kyllä mä nostin heti molemmat kädet ylös. Tietysti mä ajattelin, että vaimokin nostaa. Mutta vaimo ei nostanut, ei ole vieläkään nostanut. Mutta siinä tilanteessa niin tuli mieleen kaikki nämä vankilavuoret, mitä mä olin kuullut sieltä, niin se jotenkin kosketti mua, että nyt on mun vuoro. Mä tuusin teni rakkaudella. Joo. Mä tuusin Jumalan rakkaus. Ja mä luotin siihen, että mikään ei ole mahdotonta Jumalalle. Jotenkin hän täytti minut semmoisella ihmeellisellä rauhalla. Se on niin koskettava. Se tulee aina olemaan semmoinen koskettava asia, kun kertoo Jeesuksesta. Siinä mä koin jotain aivan ihmeellistä. Mä en tiedä mitä. Mun vanhi tyttäreni aina kysyi, että näinkö mä raketteja. Mä en nähnyt mitään raketteja. Mutta semmoinen ihmeellinen rauha. Semmoinen ihmeellinen rauha. Mä ajattelin, jos se oli näin yksinkertaista, niin miksi mä en ole aikaisemmin tehnyt. Tuli vaan semmoinen pieni katumus. Ja koin, että kun sulla on tommoinen tosi rohkea luonne. Jumala on luonut sut rohkeaksi ihmiseksi. Niin ehkä eka kerran tässä kohtaa elämässä sä uskallisit olla oikealla tavalla rohkeet. Täältä tuloo Stefan. Kyllä. Ja oikealla tavalla niin kuin sai tuntea, alkaa tuntemaan jotain. Että se oli, ei ollut ne tunteet, oli ollut niin jäässä niin monta vuotta. Ja masennusta ja pimennystä ja kaikkea tällaista. Ja jotenkin mä tunsin, että nyt mä elän kyllä. Että voiko tämä olla mahdollista? Kaikki vähän katsoi. Sitten ne pyysi vielä, mä pyysin, että pitääkö tässä tilanteessa vielä rukoilla, niin kuin, kaikki mahdolliset vaan tuli sieltä, mitä mä olin nähnyt vankilassa, että ihmiset kun antaa elämänsä Jeesukselle, niin syntyi se rukous ja kaikki. Sä tiesit kaikki siinä hetkessä. Ja mä tiesin kaikki, mä tunsin sen ihan ihmeellisen rauhan. Se oli niin ihmeellinen se rauha, että jotenkin mä tunsin, että mä elän ja mä olen varmasti vapaakin. Jotenkin mä tunsin semmoista yliluonnollista vapautta. Joo. Se ei ollut mitään semmoista tähtiä tai raketteja tai jotain muuta. Jotenkin mä koin sisällä, että kaikki tulee järjestymään. Ekaa kerran elämässä, kun mä ajattelin, että mä näin jotain valoa. Joo. Mä näin uuden suunnan elämässä. Joo. Mä en uskonut, että mä, jotenkin mä olin niin kuin siellä niin pimeässä, että mä ajattelin, että mun elämässä ei voi tulla tämmöistä. Mä en kuulu siihen joukkoon kyllä. Sillä mä en tajunnut, että kaikki ihmiset kuuluu siihen joukkoon. Kaikilla on tämä mahdollisuus. Mutta sillä hetkellä sä tajusit tämän. Silloin mä tajusin sen. Ja mä ajattelin, että voi kun tämä olisi tapahtunut 49 vuotta. Se oli 49-vuotessa. Sitten lähdin sieltä katkolle. Sitten siellä kun alettiin puhumaan vierotusoireesta, että tulee. Ja mä näin kansa-ihmiset. Mä näin oma vaimoni, kuinka ne kärsii. Ja mulla oli määrätty, sanotaan narkomaani, oikein unelmapillereitä oli määrätty, lääkäri oli määrännyt. Jotenkin mä sanoin joka päivä, että kiitos ei.
Joo. Että mä oon antanut elämäni Jeesukselle, niin olkoon se minun huumeni ja lääkkeeni. Ja kattoi, ne ajattelin, että tuolla kaverilla on valtavat vierotusoireet. Se puhuu vaan Jeesuksesta. Joo. Sitten ne sanoi, että kahden viikon päästä, että ja Jumalan armossa, Jumalan voimalla, joka päivä sain sanoa, kiitos ei. Ja ilo oli, niin kuin, se oli jotenkin, se oli yliluonnollinen se ilo siinä paikassa. Joo. Sitten tuli lastensuojelijat ja sanoi, että nyt olisi tämmöinen jatkohoitopaikka. Ja voi kiitos, mä sanoin, se on mahtavaa. Niin ne katsoi silmät pyöränyt. Tänä päivänä ne on kertonut mulle, että ne ei oikein tiennyt, että puhunko mä totta vai enkö mä puhu totta. Ne ei oikein osannut, kukaan ei osannut odottaa sellaista. Mm-hmm. Ei edes perheenjäsen, ei kukaan ihminen. Joo, ja kun mä kuuntelen sun elämän kertomusta, niin tulee mieleen, Raamatus on Jesajan kirjassa lupaus, että Jumala antaa niin kuin takaisin elämässä niitä kadotettuja vuosia, niitä satoja, mitkä on viety, niin jotenkin tuntuu, että sun kohdalla Jumala niin voimallisesti kohtasi, että hän niin kuin maksoi takaisin niitä kadotettuja vuosia ja hän alkoi niin kuin nopeasti toteuttaa suunnitelmaa sun elämässä. Amen. Niin todella rohkaisevaa. Ja miten eteni sitten tämä, kun sä menet jatkohoitoon? Mä lähdin sitten siitä jatkohoitoon vaimon kanssa Kankaanpäähän. Ja siellä sitten tutustuin ihan alkuviikkona vapaaseurakunta Kankaanpäässä. Ja se oli semmoinen ihana seurakunta. Semmoinen keidas. Herra tiesi tarkalleen, mitä minä tarvitsen. Ja. Siellä kävin säännöllisesti niin kauan kuin mä olin siellä. Alkukuukausina mä poltin vielä tupakkaa siellä, niin mä sanoin siellä henkilökunnalle, että nyt on tullut se aika, että mä saan rukoilla elävää Jumala, että mä pääsen tästä tupakastakin eroon. Minä sanoin, älä missään tapauksessa lopeta kaikki. Että sulla on yli 30 vuotta, sä oot käyttänyt aineita, erilaisia huumeita. Viimeiset 8 vuotta päivittäin. Älä vaan jätä tupakkaa. Me ollaan nähty, mihin se johtaa. Mä jatkoin vaan rukoilemaan. Mä uskon, että jonakin päivänä mä pääsen eroon tästä. Meni ehkä kuukausi. Tuli eräänä aamuna, mä sanoin mun vaimolle, että tiedätkö mitä? Mä oon saanut rukousvastauksen Jumalalta. Mä en polta enää tupakkaa. Ja siitä on 5 vuotta aika. Mä en ole vieläkään polttanut. Aamen. Ja ne luuli, että mä puhun niinku sekaavia, että mä oon vähän niinku sekaisin. Mutta mä olin niin Jeesuksessa. Mä olin niin kiitollinen. Mä olin niin erittäin kiitollinen Herralle, että mä niinku tunsin, että mä elän. Ja siellä sitten oli 9 kuukautta ja tyttäreni tuli tietysti ensimmäisellä viikolla, tuli sinne jo ja se oli iso asia. Ja sitten oli niin kuin perhe koossa siellä ja 9 kuukauden päästä, niin jotenkin mä olisin halunnut jäädä sinne Kankaanpäähän. Siellä oli uskonveli ja sisari ja seurakunta, kaikki oli niin kuin valmiina. Joo. Jotenkin mä koen, että mun täytyy lähteä kohtaamaan ne ihmiset siellä Hangossa. Ne, jotka mä oon kuristanut 30 vuotta, antanut niille selkää ja tehnyt vaikka mitä, niin mun täytyy mennä kohtaamaan niitä ihmisiä. Se oli hirveän pelottavaa kyllä. Ja kaikki ne rikolliset vielä ja kaikki ne virkaihmiset. Koko se vanha maailma. Niin, se koko vanha maailma. Se oli... Tässä kohtaa tämä tulee niinku ekstriimiksi. Tämä tuli ekstriimiksi, joo. Ja se oli todella pelottava. Mä rukoilin koko ajan, mä ajattelin, että varmasti joku ampuu mutta jotain muuta vastaavaa. Mutta mä menin sinne. Ja jotenkin Jumala puhui minulle, kun mä aloin näkemään ihmisiä, että ton mä oon kiusannut, tota mä oon lyönyt ilman syytä, tolta mä oon vienyt rahaa, tolta mä oon varastanut sen. Jotenkin Jumala puhui, että mun pitää pyytää anteeksi sieltä. Joo. Se oli, ei ollut helppo kyllä tie se, kun meni ekaa kerran katoa ottaa kaulaa ympäriltä kaveri ja sanoi, että tiedätkö, mä oon tullut uskoon, mä oon antanut elämäni Jeesukselle ja Jumala kehoittaa mua pyytää anteeksi sinulle, nöyrät anteeksit sinulle. Joo. Ja katso minua kyllä ihmeessä. Kun mä olin kerran tehnyt se, mä halusin pyytää kaikilta anteeksi. Joo. Mä kiertelin kaupoissa. Se oli ihana pyytää ihmisiltä anteeksi. Joo. Ja mä sanoin, jos mä jotakin voin tehdä. Mä kävin yhden uskoveljen kanssa Hangon halpahallissa. Joo. Ja se sanoi näin se mies, että kun mä kerroin sille, mä pyysin, että mä olin varastanut niin paljon sieltä. Ja mä en edes välittänyt. Mä vaan menin sisään ja täytin taskut ja lähdin ulos. Mä olin niin rikollinen, niin paha. Niin se sanoi, että se riittää, Stefan, että hän tietää, että sä oot tullut uskoon. Ja sä et enää varasta, että se riittää minulle. Voi kiitos, mä haluaisin. Mutta se anteeksi, että osas pyytää ihmisiltä anteeksi. Joo. Kohdata nämä ihmiset siellä ja jotenkin niin, se oli aivan ihmeellistä. Joo. Ja 5 vuotta kun oli mennyt,
niin mä ajattelin, että mä oon valmis tekemään tässä kaupungissa tätä Jumalan työtä ihan missä muodossa tahansa. Ihmeellistä. Niin se oli. Ja kun ajattelee Stefan sitä, että se vaatii paljon lähteä kovaan maailmaan, mutta se vaatii vielä enemmän lähteä tähän maailmaan, Jumalan maailmaan elämään sitä täysillä, niin Jumala armossa antoi sulle tällaisen voiman. Ja sulla on varmaan tämä luonne, että se suuntautuu niinku väärin asioihin, semmoinen niinku tekeminen ja se voima, mikä sussa on. Tai nyt sä, kun pääsit sisälle Jumalan valtakuntaan, niin se alkoi heti sun elämä. Se alkoi, se syttyy niinku hetkessä. Ja se niin kuin, tänä päivänä, kun mä palvelen Jumalaa, elävää Jumalaa, mä palvelen häntä kadulla, mä palvelen kaupassa, mä palvelen joka paikassa, missä mä liikun, niin ne välillä sanoo, hei, tuolta tulee se Jeesus-tyyppi. Niin tietää, että mulla on ilo sanomaan Jeesuksesta. Se on niin kuin, moni on kehoittanut, että sun pitäisi mennä raamattukoulu, mutta mulla on kadut on mun raamattukoulu. Ainakin tällä hetkellä. Jumala ei ole puhunut vielä mistään raamattu. Ja kaikki ihmiset, kun on ympärillä, jotenkin niin kuin, mä tykkään, mä rakastan heitä ihmisiä, varsinkin näitä tosi vaikeita ihmisiä, kun mä tapailen tuolla kadulla ja siellä omalla paikkakunnalla, ne vaikeat tyypit, ne on jotenkin pari vuotta sitten ajattelin, että mä ei koskaan minun luoksesi, mutta jotenkin mä koen, että Herra lähettää ne minun luokseen. Ja mä rakastan oikeasti niin, mä en jokin, kaikkia ei voi rakastaa, mutta ajan kanssa kyllä, saa kasvaa niin kuin Herran armossa joka päivä ja viedä evankeliumi jokaiselle. Ja sulla on heille se toivon sanoma. Amen. Sä oot ollut pohjalla. Todella pohjalla. Ja sä oot nähnyt siellä, mitä pimeys on. Kyllä. Nyt sä oot noussut siellä ja nyt sä voit todistaa sitä. Mä voin todistaa mitä valoa. Elävästä Jeesuksesta, joka on täysin totta. Amen. Ja hän vaikuttaa, mutta se on meidän tahtomme. Meidän täytyy ensin ottaa yhteyttä Jeesukseen. Kiitos Stefan. Kiitos kun tulit vieraaksi. Tämä oli valtava hieno kuulla sun elämän todistus. Amen. Kiitos sulle. Joo. Kiitos. Kunnia Herralle.